Tervetuloa tämänkertaisen videopostauksen pariin. Mä tulin tänne tämmöisenä kauniina ulkoilmana niin vähän ulkoilemaan vähän paikat on kohmeessa. Ajelin tossa varmaan 70 kilsaa ympäri maakuntaa ja en oikein löytänyt semmoista hyvää retkipaikkaa mihinkä mennä, ja tää onhan niitä paljon, mutta ei tullut mieleen oikein semmoista sopivaa mä tulin tähän sitten ihan Masalan lähistölle kuitenkin. Tää on aika hyvä paikka. Mä dikkaan tästä. Täällä saa olla rauhassa ja täällä ei mitään erikoista edes tapahdu. Että semmoista. No, se että mulla on makkaraa mä ostin tossa ja sitä ei kyllä paistella tänään. Tänään syödään valmiita eväsleipiä ja keitetään kuumaa kahvia tämmöisenä mukavana kevätpäivänä. Ja ilmathan täällä on tosi hyvät tosiaan, että viikonlopulle on luvattu hyvää keliä nyt ympäri Suomen maata, ja muun muassa täällä Pohjois-Karjalassa niin on hyvä ajokeli kyllä tuolla, ja tiet alkaa olla sulana, isot tiet alkaa olla sulana, ja pyöräteillä on vielä lunta sekä jäätä vähän miten sattuu, mutta hyvä on ajella kyllä, ja ennen kaikkea kun ajelee niin siinä saa niinku pääsee jo semmoiseen kesämeininkiin. Mutta on tosiaan semmoisia huonojakin teitä vielä täällä meillä päin todella paljon, että ei ole vielä niinku ihan kevät päässyt koitokseensa teiden pinnoille, ja mustaa jäätä muun muassa on paljon, että se meinas tänään yllättää pari kertaa, mutta selvisin säikähdyksellä jälleen kerran tästäkin tilanteesta. Mutta joo, mä lähden tonne päin, mennään katsomaan mitä sieltä löytyy. Siellä nyt ei täällä ihmeitä ole, mitään näköaloja mitä voisi teille esitellä, mutta tämmöstä tavallista luontoa. Ja katsotaan jos saadaan kahvi kohta porisemaan. Ja itse asiassa aamukahvit, mä oon puoli purkkiin syönyt tänään sit suklaata, kun se on ollut tavallaan kahvin korvikkeena mulla. Ja äsken vasta vetäsin muutaman palan tai niinku viimeiset lisää, niin en ole tänään aamukahvia vielä saanut, mutta eiköhän sitä kohta saada pistää porisemaan. Maasto on tosiaan tämmöstä kuusi metsää. Mä dikkaan tämmöisestä metsästä, mikä on tämmöstä tuuheita ja muutenkin mukavaa. Täytyy vähän koittaa herätellä näitä kesän retkivaistoja näillä videoilla nyt ja näillä reissuilla. Sen takia näitä nyt on tullut vähän useammin. Mä koitan saada semmoista reissumeininkiä ja fiilistä tähän kesän pohjoisen reissuun, niin kuin henkisesti yritän valmistautua näiden avulla, niin se ei ole sitten niin raskasta lähteä sinne ekanakin A tien päälle ja B sit sinne mehtään, että jos siellä meinaa pidempään vähän olla kuin viime kerralla, vaikka yli kuukaudenkin, niin saa vähän semmoista osviittaa siitä, että mitä täällä taas niin kuin tapahtuu ylipäätänsä. No, mä ajattelin etsiä semmoisen mukavan aurinkoisen paikan täältä. Tuolla on aika paljon varjo, eli menemme sitten tuonne. Tässähän tosiaan kulkee tämmönen pieni metsäautotie, mistä pääsee varmaan noin 50 metriä vielä autolla tai niinku jollain laitteella menemään moottoriajoneuvolla, mutta sit se johtaa tonne niinku tosta eteenpäin myös. Mutta se ei ihan, siinä keskellä on kuitenkin niin paljon metsää, että se siitä ei nykyään pääse läpi. Tässä on joskus ollut joku tämmönen ns. Isompi tie, mutta siinä näkyy hyvä jälki, että on siinä varmaan jollain. No vähän epäilen, että ei tässä kyllä kukaan ole talven aikana mennyt, vaikka näyttää, että siinä meni surat kyllä, että ihan kun siinä olisi joku raktori tai joku, niin joku aika sitten ollut, pari kuukautta takaperin, mutta kyllä mä vähän luulen, että näin ei kuitenkaan ole. Tosiaan niin kuin näittekin, niin täällä on aika paljon lunta vielä pelkässä maastossa, ja tää on suhteellisen vähäistä vielä tässä kohtaa tää lumi, eli useita kymmeniä senttiä. En tiedä, musta tuntuu, että olisiko tossa hyvä paikka leiriytyä.
on aika kiva maasto nimittäin. Elikkä tässä. Tähän paistaisi aurinko suoraan ja tässä voisi olla semmonen retkipaikka, voi olla 3 tai voi olla 1. Jos vaan jokinlainen penkki keksii tähän sitten. Vai pitäisikö vaan mennä valmiille penkille? Se olisi varmaan ehkä helpompaa kuitenkin. Mukavan tämmönen suojaisa. Tuollahan noita kaatuneita puita on niin mielettömästi. Menemme siis sinne. No niin, elikkä katsopas sitten mitä täältä repussa täältä tällä kertaa löytynee. Elikkä tässä on, nää on vähän tämmöstä melkein kuin rikollista syödä tällaisia täällä luonnossa, mutta mä nyt en tänäänkään vielä kehtaa mitään kokkaille sen kummasemmin, koska toi kahvinkeitto menee vielä sen verran tossa niin kuin vettä ja tarpeita, niin siinä on siitä hankala sen lisäksi kokkailla sillä samalla vedellä, koska vesi ei riitä. Ja sitten tässä on toinen, mutta kahvimaito on nyt. Tätähän mä silloin pohjoisen reissulla ostin ja suosittelen yhäkin kaikille. €0.50 purkki maksaa ja viimeksi ostin kahvikermaa, se maksoi 2 €, mutta tässä on puolet enemmän kuin siinä kermassa ja muutenkin tää on maitoa, että täyttä tavaraa. Ja tosiaan siihen nähen, että kun tuolla reissussa tulee ja menee tämmöisen purkin kanssa, niin tää säilyy tosi hyvin. Eli tää on maustamatonta kahvimaitoa ihan perus, niin säilyy tosi hyvin tämmöisenä purkkina avattunakin monta päivää repussa. Mulle ei kertaakaan kerennyt mene edes vanhaksi tämmönen purkki, että siitä sitten vaan joku saa hyvän vinkin poikasen ja ostaa sitten, tekee päätöksen ja hankkii tuommoista retkieväksi. Joo, tosiaan, trangia taas tulille. Vasta sain puhdistettua tän keittimen ja nyt sitä taas sitten mennään kaikin puolin. Laitellaan tohon toi tasainen alusta ja sitten sinne vähän kippoo ja kuppii sit siihen päälle. Niin. Hyvä tulee. Viime kerralla kun olin tosiaan reissus silloin oltiin siellä lumimajassa, niin multa paloi se tiiviste tästä korkista. No sinällään jos täällä ei ainetta ole, niin siitä ei kai niinku mitään haittaa. Joskus mä oon kokeillut, että mä jätin ainetta tänne ja laitoin kiinni ja laitoin pakettiin, mutta ei se ollut vuotanut silloin, mutta todennäköisesti tämän jälkeen se vuotaa sitten, jos näin käy. Olisi kyllä joku soppa, sipulikeitto tai joku tämmönen kiva tehdä kyllä. Tehdä tällä keittimellä suoraan, että olisi semmoista lämmintä keittoa tämmöisenä lämpöisenä päivänä. Täällä on aika lämmintä. Mä en tiedä paljon täällä on, mutta ei täällä varmaan paljon ole, lämpöasteita, mutta kuitenkin muutama. Että veikkaan, että aina varmaan yli 4 astetta kuitenkin. Että kuitenkin. Tuosta toi. Sitten. Annetaan vähän tulta. Laitellaan pannu porisemaan. Sieltä lähdettiin palaamaan sitten ja kohta saapi sitten aamukahvia nyt vihdoin ja viimein sitten. Juodaan 2 isoa kuppia, niin päivä käynnistyy. Hyvin lämmittää tuo aurinko. Ei ole yhtään valittumista, täydellistä. Tähän kun saisi jonkun kunnon lepotuolin, niin ai vitsi. Olisi kyllä hyvä. Joo, se on siinä ja odotellaan sitten, että kahvee vaan valmistuu.
niin se taas alkaa olla vesi valmiina uusiin toimenpiteisiin. Ja kaadetaan kunnon pannun kahvia sitten tonne nyt kerrassaan, että saadaan ihanasti lämmittää toi höyry, mikä tuolta nousee. Viimeksi tuntui olevan vähän liian laihaa. Mulla kävi vieraita siellä lumiluolassa silloin, kun mä epäilinkin vähän sitä, niin on kyllä vähän liikaa lämpöä. Siinä ei kauaa mene, kun se nousee ylös. Kävi vieraita, niin oli vähän liian laihaa kuulemma kahvi, niin